No niin, täällä ollaan selostamon puolella. Vaikuttajaottelu, hyväntekeväisyysottelu. Aston Villa vastaan FC Fightback. Aston Villa perustettiin viime keväänä ja kuten tuossa studio-osuudessa kävi ilmi, Helsingin harrastesarjassa joukkue on pelannut 7-7 pelejä. Taustalta löytyy muun muassa JVG-kaksikko, Jare Brand ja Ville Galle, jotka muuten ovat todella kovan urheilutaustan omaavia kavereita kumpikin. Palataan siihen hiukan tuonempana, mutta voisin ajatella, että Aston Villan teemana on tänään voitolla yöhön, tappiolla tappi. FC Fightback on puolestaan Pekka Hyysalon kokoama All Stars-ryhmä. Ja Pekka, jos kuka tietää, mitä se Fightback tarkoittaa, vakava loukkaantuminen 2010 laskettelurinteessä. Hän oli siis freestyle-laskija, niin kuin useimmat teistä varmasti muistavat. 17 vuorokautta koomassa ja nyt siellä porukan mukana iloisesti hymyilemässä on kyllä kulkenut pitkän ja hurjan tien, johon voi tutustua tarkemmin vaikkapa hänen elämäkerrassaan Fight Back, toinen mahdollisuus. Siinä peksi Pekka Hyysalo. Aston Villa, koko sinisissä punaiset sukat. Ja Pekka Hyysalon kokoama Fightback sitten valkoisessa paidassa ja siellä tuttuakin tutumpi hahmo pallo sylissä. Ottelun tuomari Mikko Vuorela, 220 veikkausliigaottelun ja yli 100 kansainvälisen ottelun kokemuksella. Joukkueiden kapteenit Aston Villalla numero 19, Tuomas Mönkkönen, jolla on ihan vankka futistausta. Ja siinä Lasse Hurskainen, Fightbackin maalivahti, pelannut muun muassa jalkapallon ykköstä Helsingin IFK-riveissä. Ja tällä hetkellä seura on siis seksi pöksyt. Vastapäädyssä maalivahti Jere Jussila, Aston Villan maalivahti. Siitä mielenkiintoinen kaveri, että hänellä on itse asiassa taustaa jääkiekon puolelta. Kuulema vieläkin torjunta-asento muistuttaa erehdyttävästi jääkiekkomaalivahdin vastaavaa ja on ammatiltaan järjestyksen valvoja. Se jos mikä sopii tietysti maalivahdille tuolla omalla 16 sisällä. Tapahtuma järjestää Jere Virtanen, armoitettu Manchester United-fani. Hänen Helsinki Red Roomissaan 33 000 Manu-aiheista esinettä. Ja tämän kamppailun jälkeen hän kello 18 alkaen sitten Manu-legendat kohtaavat nipun Suomi-futiksen suurimpia legendoja. Ege Julu numero 15 näköjään laitalinkin tontilla. Häneltä ilmestyi tänään uusi rap biisi Melankolia. Eikä hän tiesi jo poikasena, että hänestä tulee jalkapalloilija. Totesi, että synnyin jalat edellä. Hurskaiselle ensikosketukset palloon. Tosiaankin ykkösen tasolla Helsingin IFK:n riveissä. Ja heti ensi sekunneista alkaen huomaa sen, että kyllä siellä kentällä on sellaista väkeä, jotka ovat tottuneet jalkapalloa pelaamaan. Muodostelma pysyy hyvin, ryhmitys hienosti koossa. Pallo on nyt numero 21. Jare Brand, toinen näistä JVG-kundeista. Pelannut aikanaan Fudista junnutasolla Puotinkylän Valtissa ja pelannut myös Jenkki Fudista Wolverines joukkueessa.
Järebrand numero 21. Siinä on Ilari Mettälällä tekopaikka, hakee sijoitusta taka-alanurkkaan, mutta pallo aavistuksen ohi maalista ja siinä Pekka Hyysalo hymyilee tyytyväisen oloisena. FC Fightbackin manageri siis. Ilari Mettälällä kentällä olevista kavereista. Aston Gillan 7-7 juuri tässä. Kaikkein eniten kokemusta oli Veikkausliigan pelaaja Tampereen Ilveksessä. Kokeili vielä uudestaan Turun Palloseurassa, mutta ennen tämän kauden alkua joutui sitten lopulta laittamaan nappulakengät sivuun vakavan nilkkavamman takia. Siinä juuri pallossa Minna Marlo, numero 7, Fightbackin keskikenttäpelaaja, on freestyle-futiksessa aivan maailman huippuja. Freestyle-futis on siis laji, jossa tehdään erilaisia temppuja jalkapallolla, ja siinä juuri Minna prässäämässä. Siinä tulee 16 rajalle tekopaikka, mutta Roope Rannisto katsoo vielä parhaaksi pudottaa alaspäin. Mettälälle sinne rangaistusalueen sisälle, mutta tällä kertaa tatsi on aavistuksen hakusessa. Ilari Mettälähän on löytänyt sitten myös sosiaalisesta mediasta TikTokin puolelta paljon seuraajia, noin 150 000, ja nimenomaan Aston Gillan riveissä on koko joukko sosiaalisen median suuria nimiä. Sitä löytyy Bohemi eli Max Blumfeldt, hänen numeronsa 4. Sieltä löytyy tubettaja Mikirotta Mikael Sundberg numero 8. Sieltä löytyy Rob Rannisto, Joona Puhakka, jotka yhdessä pyörittävät Koukus-kanavaa. Ja niin edelleen, ja totta kai sitten Roni Beck, Suomen suosituin tubettaja, jolla seuraajia huikeat 600 000. Ja kuulimme tuossa lähetyksen alussa haastattelussa hänen jalkapallotaustastaan, joka on varsin mittava. Ege Zulu. Tosiaankin uusi biisi, siis tänään ulkona Melankolia. Hän oli järjestämässä myös Nähään kentällä futisturnausta. Katsotaan kuitenkin tämä ensin. Siinä on hyvin rakenneltu paikka, mutta Emil Kiiskinen ei aivan tuohon päässyt, ja sitten on Fightbackin vuoro iskeä takaisin. Jeffrey Lawson, Tosi TV-ohjelmista tuttu sankari. Erinomainen katko siinä Roope Rannistolta, pallo kuitenkin valkopaidoille. Uniikki. Syöttöön pääsee kuitenkin väliin Emil Kiiskinen, joka on nyt sitten purjehtimassa kohti maalia. Mitä tekee? Ampuu. Ampuu 10 metristä yli Lassi Hurskaisen, mutta myös yli maalin. Hienosti rakennettu vastahyökkäys kuitenkin Aston Gillalta. Emil Kiiskinen, pelimies. Taustaa Oulun tervareista aika niukakaakin niukemmin yli maalin. On pelannut myös futsaalia pääsarjatasolla numero 22 Emil Kiiskinen. Sitten rauhissa alaspäin Nikke Mikkonen, toinen toppareista numero 6. Ymmärtääkseni diplomi-insinööri koulutukselta, joten voisi kuvitella, että syötöt ovat tänään millin tarkkoja. Hienosti tulee Lassi Hurskainen maaliltaan vastaan. Siinä Juha Perälä, radioaaloilta tuttu ääni. Aamulypsy ohjelmasta tuttu.
Ja omien sanojensa mukaan raskaan sarjan penkkiurheilija Mettälä pääsee tähän väliin. Ja hänen kauttaan näköjään tässä kohtaa aika pitkälle Aston Villan peli kulkee. Eikö Sulu ei tuohon palloon ehtinyt? Heikki Sorsa tässä purkaa. Kolminkertainen, anteeksi, otetaan uudestaan. Olympiaedustaja Salt Lake Cityssä 2002 lumilautailussa. Muistatte varmasti silloin värikkään irokeesin, joka oli hänen tunnusmerkkinsä. Marse Rednik, anteeksi, Märkä Simo tietysti, eli Sim Liivik numero 22 Fightbackin riveissä. Hänelläkin on jalkapallotaustaa, vaikka tietysti jääkiekkoilijana Märkä Simo eli Sim Liivik tunnetaan. Pelasi aikanaan Fudista Korson pallossa, voitti jääkiekossa Suomen mestaruuden Helsingin IFK riveissä. Häntä tietysti voi ehkä luonehtia jääkiekkoilijana kahdella lauseella. 450 SM-liigapeliä, 720 jäähyminuuttia. Jare Brand, tosiaankin fudistaustaa, jenkkifudistaustaa, hieno levitys laitaan. Siellä on muuten Aston Villalla muutama sellainen pelaaja ja pelinumero, jota ei näissä minulle annetuissa papereissa löydy. Se on vähän harmillista, mutta mennään näillä. Kyllähän tästä kuitenkin jonkin sortin selko saadaan, se on ilman muuta selvä. Kim Herold hiipii nyt sinne takatolpalle, viittoille, että anna tänne. Heroldin numero 69. Sitten pystyy muutta. Lassi Hurskainen pelaa juuri niin kuin hän lupailikin ennen ottelua, eli vähän niin kuin liberon tontilla. Tuukka Ritokoski myös löytyy siitä keskialueelta FC Fightbackilta. Tuke Show, radiojuontaja taanoin niin ikään aamulypsyllä tämän osto. Aston Villan pelaajan kautta päädystä ulos. Ja näin ollen. Ottelun ensimmäinen kulmapotku ja se tulee FC Fightbackille. Erinomaisesti Nikke Mikkonen selvittää tämän, sen jälkeen Minna Marlo. Vuorisen keskitys ja siellä on Luoman, pääsee hyvin pallon taakse. Siinä oli ajatusta, erinomainen keskitys ja ihan kelpo pusku, niin ikään. Juha Perälä tyytyväinen näkemäänsä. Erinomaisesti siinä Marse Rednik, Märkä Simo meni jo toista kertaa väärin. Märkä Simo ehtii tuohon väliin ja sen jälkeen Lassi Hurskaiselta jälleen oikea-aikainen vastaan. Tulo Sim Liivik, Märkä Simo, hänhän on myös ollut JVG:n tietyissä biiseissä mukana. Tässä ottelussa kerätään siis rahaa lastenklinikan kummeille. Ruudussa ohjeet. Lastenklinikan kummit ovat tehneet vuosikymmeniä hyvää. Yhteensä jo 42 miljoonan euron edestä, kun pikkuhiljaa peliin yhä paremmin ja paremmin pääsevä FC Fightback nostaa ja rakentaa siinä hyvän hyökkäyksen. Mutta Joonatan Väisänen, Jokrates lempinimeltään, katkaisee tuon. Velipoika Johannes on niin ikään mukana. Jokrates freestyle-räpin Suomen mestari. Taisi olla vuosimalli 2019. Ja voisin ajatella, että tuo lempinimi Jokrates, se vie meidät Brasilia suuntaan. Samalla kuin siinä Minna Marlo vilahti kuvissa.
Jokrates viittaa Sokrateeseen. Muistatte, ainakin hiukan kokeneemmat jalkapallokatsojat, hänet Brasilian tähtenä takavuosikymmeninä. Ja vielä hiukan vanhemmat saattavat muistaa hänet sitten kreikkalaisena filosofina. Siinähän on aika kova yhdistelmä jalkapallopeliin. Filosofin aivot ja jalkapallo, huippujalkapalloilijan keho. Jokrates, numero 23, Joonatan Väisänen. Omien sanojensa mukaan Jokrates pelätyin puulaaki pelaaja Oulun seudulla. Siinä Marse Rendik, numero 77, fightbackin riveissä. Sitten Ege Zulu oli järjestämässä tosiaankin myös Nähään kentällä futistapahtumaa tänä kesänä, menneenä kesänä, samana kuin siinä hienot puikot Emil Kiiskiseltä. Niin Ege Zulusta vielä sen verran, että hän järjesti siis tällainen lähiöiden futisturnauksen täällä pääkaupunkiseudulla nimeltään Nähään kentällä. Ja Vantaan Myyrmäki lopulta voitti tuon turnauksen. Nyt prässää Aston Villa hyvin ylhäältä. Ege Zulu. Hiukan pallo polttelee jaloissa. Johannes Väisänen nolla selässään lähtee hakemaan ulkosyrjäsyöttöä, joka kuitenkin lipsahtaa aavistuksen liian pitkäksi. Tässä pelataan 2x25 minuuttia, joten ensimmäinen puoliaika alkaa jo pikkuhiljaa olla puolivälissään, ja onkin jo. 0-0 lukemissa mennään. Juha Perälä tullut takaisin kentälle, pudottaa siihen Lassi Hurskaiselle. Aivan ei uniikki tuohon palloon yletä, ja sitten iskee Aston Villa. Nyt on miehiä ylhäällä, mutta siellä on myös Lassi Hurskainen. Pelaa. Mikko Vuorelan ohjeet kuuluivat hyvin, pelaa. Tässä ottelussa vaihdetaan lennosta. Fightbackin riveissä on muuten myös kaksi brittifutaajaa. Valitettavasti en nyt heidän numeroitaan ole vielä toistaiseksi tänne saanut, mutta siellä on kentällä kuitenkin Jason Leach, Manchester Unitedin työntekijä museo- ja hospitality-puolelta, ja The Electric Stars -yhtyeen laulaja ja laulun tekijä. Marse ei aivan tuohon palloon ehdi, eikä Zulu selvittää tilanteen. Hujapujaa, hienosti ja vielä tyylikäs ulkosyrjä syöttö. Erittäin laadukasta futista pelataan juuri tällä hetkellä. Ja sitten fightbackin riveissä myös toinen britti, Andy Mitten, jalkapallojournalisti, joka kirjoittaa muun muassa arvostettuun The Athletic-julkaisuun. Ajatellaan, että pelavapaa numero 15 valkopaidoissa on jumpi kumpi näistä herroista. Kentälle on Aston Villasta tullut myös numerolla 53 Jaakko Parkkali. Kävi ei korkean vaan törkeän paikan leirillä Temptation Islandilla. Ja kun hänen profiiliinsa tutustui samalla, kun ottelun ensimmäinen maali on enemmän kuin lähellä, Jaakko Parkkali totesi omassa CV:ssä, että profiililtaan showmies, playboy ja vaatimaton persona. Erinomaisesti rakennettu maalitilanne, mutta
Laukaus suuntautuu niukkaakin niukemmin ohi maalin. Aston Villa vastaan FC Fightback Töölön jalkapallostadionilla Helsingin jalkapalloklubin kotiareenalla edelleen lukemissa 0-0. Ja kello 18 ISTV jatkaa jalkapallohuumaa. Silloin vastakkain siis Man United-legendat ja koko joukko huuhkaja legendoja. Nyt tulee erinomaisesti jälleen Aston Villa, mutta puolustus selvittää tämän. Heikki Sorsa, numero 8 siinä tosiaankin, olympiakävijä lumilautailussa Salt Lake Cityssä 2002. Ronny Buck, 600 000 seuraajan tubettaja. Ja pallo joka pyörimään jalkoihin, mutta hyvin sieltä paineen alta kuitenkin tullaan pois. Hienosti märkä Simo taistelee tuossa tilanteessa, mutta lopulta pallo päätyy Aston Villalle. Egezulu ja alaspäin maalivahti Jere Jussilalle. Häneltä ei vielä toistaiseksi ole torjuntoja tässä oikeastaan nähty. Tuo Fightbackin paras tilanne, laukaus suuntautuu ja avistuksen ohi maalin. Nyt on Hurskainen kaukana ja ehtii tuohon palloon ennen Ilari Mettälää. Jos ei olisi ehtinyt, niin tuo hymy kasvoilla olisi voinut hyytyä, mutta ehti kuin ehtikin ja pelaa juuri sillä tavalla kuin etukäteen arvelikin. Vilgalle tällä hetkellä seuraa tapahtumia kentän sivulla. Sitten Mikko Vuorela katsoo, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Villegalle, siis rap-duo JVG, kuten tietysti tiedätte, toinen osapuoli Jare Brandin kanssa. Myös Villegallella huikea urheiluura takana Furista FC Kontun riveissä. Lätkää Jokereissa, muistini mukaan ainakin sinne B-junnu ikään asti. Ja 3 kaukalopallon Suomen mestaruutta. Kaukalopallohan oli takavuosikymmeninä, parikymmentä vuotta sitten, aika hyvässä nosteessa. Sen jälkeen se vaipui likimain unholaan, mutta tällä kaudella Kaukiksen mestaruussarja on jälleen puhallettu henkiin. Hieno syöttö sinne linjan taakse. Jare siihen oli menossa, mutta ei aivan ehtinyt. Edelleen vahvaa puolustusta, kunnes Uniikki näyttää omat taitonsa ja purkaa tuon tilanteen. Ja sitten onkin jo FC Fightbackin vastaiskun vuoro, kunnes Johannes Väisänen, joka tuottaa veljensä Jokrateksin biisit, katkaisee tuon. Sitten menee Ronny Beckillä hiukan pieneksi tuo pyörittely ja valkopaidat pääsevät iskemään vastaan. Atala keskitys jää pomppimaan, pallo on pelattavissa ja maali on tyhjä ja siitäkö ei! Ai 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 ai! Arvoi märkä Simo! Sim Liivik tällaisia tilanteita suttaa ja viime hetkellä Jere Jussila, joka oli jo pitkään keinanurmella pötkötteli, ehti sieltä kuitenkin vielä maalilleen ja näin 0-0 lukemat säilyvät edelleen. Loistava syöttö taakse, mutta avopaikasta Emil Kiiskinen sisäsyrjällä kyllä lähtee sijoittamaan. Sisäsyrjällä lähtee sijoittamaan mielestäni aivan oikein tuossa tilanteessa, mutta laukaus ohi ja tässä vielä tuo edellinen Fightbackin tilanne ja sitten tämä Mettälä siinä rakentaa, katsoo, hieno syöttö sinne toiseen aaltoon ja ihan fiksu ajatus, ei korkealla ja kovaa, vaan sisäsyrjällä sijoitus, mutta se suuntautui niukasti ohi maalin.
Kaiken kaikkiaan pelin taso on ollut mielestäni suorastaan erinomaista. Ja nyt tullaan jälleen. Ja nyt siinä on paikka, mutta Lassi Hurskainen näkee tuon Jare Brandin laukauksen suunnan jo ehkä ennen kuin Jare itse ja koppaa sen suureen syliinsä. Jeffrey Looman ei tuohon tilanteeseen ehtinyt. Sen jälkeen Mettälä prässää pallon Aston Gillalle. Ege Zulu lähtee hienosti nousuun. Näkee Mettälän laidalla vapaana. Kurinalaisesti FC Fightback kuitenkin tulee puolustamaan tässä tilanteessa. Nyt saattaa hiukan luut korista. Ege Zulu vastaan. Märkä Simo. Jälkimmäinen työntää pallon päädystä ulos. Ja näin kulma potku Aston Gillalle. Roope Rannisto pallossa ja sen jälkeen jälleen Jare Brand. Hieno tuollainen pikku peli, mutta siinä Max Blumfeldt ajautuu kuitenkin paitsi jo asemaan. Tubettaja Boheemi, joka tekee yhteistyötä Mikael Sundbergin eli Miki Rotan kanssa. Rohkeasti pelataan omalla rangaistusalueella, mutta tyylikkäästi tuo pieni prässi purkautuu. Mettälä näkee laidalla nousevan Emil Kiiskisen, mutta niin näkee myös Lassi Hurskainen tuon tilanteen kehittymisen. Sen jälkeen hiukan keskialueella vaikeuksia FC Fightbackilla. Kiiskinen. Mettälä suojaa hyvin. Siinä pääsi sitten Roope Rannisto oikein sydämensä kyllyydestä kokeilemaan. Tubettaja yhdessä Joona Puhakan kanssa koukus kanavalla lähes 300 000 katsojaa. Roope Rannistosta muuten, anteeksi, Joona Puhakasta, joka pelaa Aston Gillassa numeroilla 11. Katsotaan se hetken kuluttua, katsotaan tämä tilanne ensin. Siinä ei Tuukka Ritokoski aivan pystynyt keskitystä aikaan saamaan. Niin, Joona Puhakka, kun tiedustelin häneltä, mikä pelipaikka ennen ottelua, niin hän totesi, että laita linkki aina vesipullon puolella. Nyt jää Uniikki tässä juoksukilpailussa kakkoseksi. Ja nyt on paikka. Olipa hieno. Olipa Jesse Haloselta todella hieno. Hieno ratkaisu tuossa tilanteessa. Ja sitten Jare Brand kompuroi. Halonen ampuu pallon taka-ala nurkkaan. Mikko Vuorela käytti siinä tuota hyötynäkökohtaa. Aston Gillan pelaaja kaatui rangaistusalueella, mutta pilli pysyi mykkänä. Ja näin Jesse Halonen, jonka aiemmin kesällä saatu nilkkavamma ei näköjään enää häiritse. Näin, ja se tuli muuten. Se oli pukukoppi maali ensimmäisen puoliajan aivan viime hetkillä. Jesse Halonen vie Aston Gillan 1-0 johtoon. Joo, mutta hyvä viimeistely, hyvä viimeistely. Tervetuloa.
tervetuloa puoliajalle Aston Killan ja FC Fightbackin välissä ottelussa. Ja loppuhetken maali Aston Killalle, se varmasti hymyilyttää manageri Litmasta, onko näin? Se on hienoa nähdä, varsinkin kun kaverilla on ollut vähän nilkankaan ongelmia tuossa, että pääsee antaa kaikkensa. Ja oli oikeassa paikassa oikea aika. Vähän tuommoinen ruskea maali, että vähän oli tuossa tuommoista kompurointia ja muuta, mutta maali on maali, pukkari maali. Miten sä muuten analysoisit tuon ekan puolen? Teillä on tosiaan eka kertaa isolla kentällä ja jätti yleisö täällä Polttareenalla, niin mikä analyysi siitä? No siis ensimmäisiä, niinku, mitä huomasin, niin jotkut pelaajat, jotka on, niinku, on kovia jätkiä, mutta sitten kun aletaan näköjään laittaa kameroita, niin sitten siellä vähän näköjään mennään tuommoisen pienemmäksi. Että nämä on semmoisia juttuja, mitä pitää nyt puoliajalla sitten käydä läpi ja nostaa esiin. Mä olisin kuvittaa, että teidän pelaajista, jos jotkut, niin olisi tottunut näihin kameroihin, mutta onko toi eri pelata TV-kameroiden edessä kuin sitten pelkästään YouTube-kanavalla? No onhan se vähän eri asia, ja sitten on siellä osa porukasta ihan tämmöisiä niin kuin ihan normipäivätöissä ja muuta, että ne ei ole ehkä niin tottunut niihin, että saanut nyt ehkä vähän totutella siihen, kun alkanut nyt tulee hyvin porukkaa pelleihin ja muuta. Mutta pahimmaksi vastustajaksi näköjään tullut tuo Hurskaisen Lassi. Lassi Hurskanen oli tosiaan vires, mutta siinä tämä 1-0 maali. Otatko kiinni sit? Mitä siinä oikeastaan No siellä näyttäisi siltä, että siellä oli joku Fightbackin pelaaja heittänyt banaanin tuonne kentälle, ja siihen oli sitten kaksi kaveria liukastunut tuohon. Jare, eli toisessa sanoen coachi, oli saanut sitten siihen pikku näpyn laitettua eteenpäin, ja sieltä sitten kiva pistää sivuverkkoon tolpan kautta näköjään. Paino meidän jebu. Mieletön viimeistely, mutta Hurskainen oli tosiaan ehkä man of the match tähän asti tuolla kentällä. Mitä aiot sanoa pelaajille tässä vielä puolella lopussa, että saadaan lisää maaleja? No kyllä mä vähän toivoisin sieltä kärkikaksikolta semmoista, että kun tuo Hurskainen on noin kova mitä se on, niin koitetaan sitten päästä sen pää sisälle. Että niin kuin enemmän semmoista tulkutusta ja enemmän iho alle menemistä. Että se on se mitä mä toivon. Kiitokset Olli. Nyt siirrytään vielä kentälaita haastatteluun. No niin, täällä on hei Aston Killa-joukkueesta Jesse Halonen paikalla, ensimmäisen maalin tekijä. Miltä tuntui toi maali? No, totta kai se tuntuu hienolta olla tälleen isojen poikien kentällä ja painaa häkki heilumaan niin sanotusti. Hyvältä tuntuu. Loistavaa. Hei, meillä on Juha Perälä myös tässä kuvissa. Sieltä tuli aika tiukkaa tekstiä tuosta kentän laidalta, vähän opastusta tuonne omille pelaajille. Millainen sulla on jalkapallotausta itsellä? No mä oon pelannut ihan pienestä pitäen, mutta mä lopetin tossa joskus ehkä 10-15 vuotta sitten. Silloin olen käynyt pelaa erilaisia turnauksia, mutta en ole nyt hetkeä kyllä palloon koskenut. Oli hieno maali. Meillä on joukko, joka ei paljon pelannut. Siihen näin pelattiin aika hyvän, tykkäsi. Tuomari myös itse, olisi pitänyt viheltää pilkku. Vähän jäi harmittaa, mutta hei, mennään eteenpäin. Mitä meinaatteko te nyt jotain taklailla tuolla toisinne, vai miten tämä peli tulee ratkeamaan? Tuleeko ihan puhtaalla pelillä vai mitä tässä tulee tapahtumaan vielä? No kyllä meidän puolelta ainakin, niin pelataan nyt ihan puhtaasti, ollaan kuitenkin hyvää tekemässä täällä, niin ei nyt aleta mitään rikkomaan toisten nilkkoja niin sanotusti. Joo, ei kyllä selkeästi he on parempi joukkue. Meidän pitää vaan nyt kyttää niitä muutamia virheitä. Meillä oli pari hyvää organisoitua hyökkäystä tuossa jengillä. Niin kyllä mulla on vahva luotto, että saadaan jotain tapahtua. Ja toivottavasti saisi itsekin tehtyä jotain. Mä ainakin saisin hyvän haltuoton. Toivottavasti se näkyy jossain kameroissa. Toivottavasti näkyy. Eiköhän täältä suoria lähetyksiä ole menossa. Hei, miten ottelu tulee päättymään? No kyllä me vielä muutama maali tehdään, mutta ehkä se tärkein, niin pidetään se oma pääty puhtaana. Niin mennään sillä. Me voitetaan 1-1. Loistavaa. Hei, tsemppiä jatkopeliin. Jes, kiitos. Ja kiitokset myös sinne kentän laidalle haastatteluista. Toinen puoliaika siis käynnistyy Bolt Areenalla, Helsingin jalkapalloklubin kotiareenalla. Ja nyt vastakkain Aston Killa sinisessä peliasussa ja valkopaitainen FC Fightback. Kun terävä alku, räväkkä alku Aston Killalle tähän toiselle puolikkaalle. Siinä oli jo Tuomas Mönkkönen joukkuekapteeni purjehtimassa läpiajoon, mutta Jeffrey Lawson sai viime hetkellä jalkansa väliin. Ege Zulu, kyllä. Hienolla pottu tekniikalla, mutta harmillisesti aivan suoraan siihen Lassi Hurskaisen syliin. Ja
Kim Herold 6-9 selässään, niin ikään kokoonpanossa FC Fightbackillä. Näyttelijä, muusikko ja mallin uraa. Hän on muuten pelannut poikasena käsipalloa. Ja jos et ole koskaan handisottelussa käyneet, niin suosittelen. Se on yksi ankarimmista pallopeleistä. Kimin isä Markus Heroldhan pelasi aikanaan koripalloa pääsarjatasolla ja aina Suomen maajoukkuetta myöden. Ja siinä Fightbackin teamleaderi, manageri Pekka Hyysalo. Ja näin on sitten jo kulmapotku ilmojen teillä. Se jää pyörimään sinne boksiin. Ja siitä pääsee Nikke Mikkonen yrittämään, mutta ampuu ohi maalin. FC Fightbackin riveissä piti kentän puolella olla tänään myös näyttelijä Antti Luusuoniemi, mutta jostain syystä hän ei ole peliasua päälleen pukenut, mutta on toki tuolla kentän reunalla kannustamassa omiaan, jotka nyt pääsee tässä nostamaan omaa hyökkäystään. Eke Julu pitää pallo hienosti kentän puolella, mutta Unikki pääsee tuohon väliin. Sitten Johannes Väisänen. Ja fiksu nosto Eke Jululle, joka osittelee omaa osaamistaan. Syöttö lopulta kuitenkin vastustajalle, kunnes Mikko Vuorelan pilli soi yli 100 kansainvälisen tuomaroinnin kokemuksella ja siitä FC Fightbackille vapaa potku Tuukka Ritokoski pallon takana. Ja sitten Juha Perälä, joka siinä muuten Brian Robson, Man United-legenda, yksi suurimmista, on tänään managerihommissa. Pallorangaistusalueelle ja sitten vastaisku paikka. Tomas Mönkkänen polkee itseään vauhtiin, mutta koko lailla hyvin. Muun muassa Kalle Lindroth, joka juuri siinä pääsee katkoon, tulee palaa takaisin puolustukseen ja katkaisee tuon aika vaaralliselta näyttäneen vastahyökkäyksen. Uniikki, näin. Hänellä muuten myös breakdance-taustaa kaiken muun ohella. Niitä muoveja olisi ihan mukava nähdä myös vaikka tässä jalkapalloottelun lomassa. Olisi ainakin vastustajalle melkomoinen yllätys. Märkä Simo, Siim Liivik. Futista siis Korson pallossa aikanaan ja sehän tuossa potkutekniikassakin näkyy. Hieno ristipallo, mutta siihen ei aivan Heikki Sorsa ehtinyt. Ege Julu. Johannes Väisänen. Ilari Mettälä, pieni siirto siihen viereen. Mutta vielä jaksaa FC Fightback tehdä töitä. Nyt on mielestäni kyllä Tuomas Mönkkönen selkeästi paitsi jo asemassa ja Mikko Vuorelan haukan katse totta kai poimii tuon. Sitten fiksu nopea avaus Lassi Hurskaiselta. Tuukka Ritokoski. Mutta Jere Jussila, hiukan ehkä maalivahtiveskarin elkein tulee tuohon, mutta pääasia tietysti on se, että pallo pysähtyy ja sillä hyvä. Mettälä. Haa! Huijaa puijaa siinä Lassi Hurskaista. Ja siinä syntyy ottelun toinen osuma maalitekijänä Ilari Mettälä. Nykyään jo ehkä tunnetumpi ainakin nuoriso-osaston parissa tuolta TikTok-somekanavalta futisaiheisia postauksia sinne, mutta tosiaankin Veikkausliiga-futaaja niin Tampereen Ilveksessä kuin Turun Palloseurassakin. 7-7, tupla 7, Ilari Mettälä. Hieno oli myös syöttö ja harvinainen heikompi tilanteen luku siinä Lassi Hurskaiselta. Näki jo, että on myöhäistä. Eli kehonkieli sen kertoo. Ja puskumaalihan tuo on. 2-0. Aston Villa. Mutta Fightback on valmis taistelemaan takaisin. Se on ilman muuta selvää. Kuitenkin hiukan heikkolaatuisempi syöttö.
sen jälkeen kevätjuhlaliikkeitä keskikentällä Emil Kiiskiseltä. Ja nyt tulee puolestaan Tuomas Mönkkönen, jättää vielä siihen Mettälälle viereen. Mönkkönen pelaa fiksusti. Huomasi, että on paitsi jo asemassa, ei osallistunut peliin. Näin Mikko Vuorela antaa peli jatkoa. Mönkkönen lähtikö kokeilemaan? Lähtee. Mutta näillä Lassi Hurskaista ei yllätetä. Tuomas Mönkkönen numero 19, siis Aston Villan kapteeni. Niin jäi tarina Antti Luusuoniemestä vähän kesken. Hän oli alun perin tulossa pelin mukaan FC Fightbackin riveissä. Olisi varmasti ollut joukkueensa luottomies, joka olisi tuonut sykettä kentälle. Antillahan on urheilutaustaa pesäpallosta. Hyvinkään tahkon riveissä. Robert Annistolle sattuu siinä pieni ajatuskatkos. Jere Jussilla ottaa todella varmoja otteita, kun tässä saadaan nautiskella vielä kertaalleen tuosta 2-0 osumasta. Hienosti Ilari Mettälä vankalla kokemuksellaan tuon tilanteen ratkaisee, ja sitten tapahtuu jo vastapäädyssä. Siinä syntyy kolmas osuma tähän kamppailuun. Kyllä tässä nyt Aston Villa on lähtemässä karku teille. Ja siitä saman tien maalin jälkeen vaihtoon Emil Kiiskinen, joka avauspuolikkaalla hukkasi yhden melkeinpä avopaikan. Ei tällä kertaa hukkaa. Pääsarjan pelaaja siis futsaalin tasolla. Ja hassuttaa siinä Lassi Hurskaista hiukan. Pieni laukaus, harhautus. Noin, ja sen jälkeen pallo verkon perukoille. Aston Villa 3, FC Fightback vielä toistaiseksi 0. Kalle Lindroth oli siinä ihan senttipelillä myöhässä tuosta tilanteesta. Kalle Lindroth. Hänkin muusikkonäyttelijä, tehnyt lauluja muun muassa Antti Tuiskulle. Ja oli pääosassa Kirkan musikaalissa Linnanmäen Peacock-teatterissa. Stadin kundeja Kalle pelaa vähän niin kuin koko lailla kotikadullaan. Hieno levitys Mettälältä, mutta siihen tulee juuri Kalle Lindroth tyylikkäästi väliin. Sen jälkeen märkä Simo. Hän on useimmiten ollut se, joka näitä taklauksia antaa, eikä vastaanottavana osapuolena. Jere Jussilalla siinä aavistuksen verran ongelmia tuon keskityspallon kanssa. Väkeä on paikalla ihan mukavasti ja toivottavasti sitten vielä illan mittaan lisää, kun Manu-legendat kohtaavat huuhkajalegendat kello 18 alkavassa ottelussa tällä samalla kanavalla ISTV:llä, ja silloin selostusvuorossa kollega Mikko Innanen. Ja tässähän tehdään siis hyvää. Kerätään rahaa lasten klinikoiden kummeille. Lassi Hurskainen hauskuttaa siinä hiukan yleisöä. Näyttää, että potkutekniikka on koko lailla kohdillaan. Jykevä maalivahti, joka kuitenkin on muutaman otteeseen joutunut tänään antautumaan. Ville Galle takaisin kentällä Aston Villassa numerolla 17.
IVG valittu kahdesti vuoden yhtyeeksi. 4 albumia noussut lista ykköseksi. Muuta kuin lisää puita uuniin, niin sanotusti. Ja sitten voitolla yöhön. Nyt lähtee jälleen tyylikkääseen nousuun. Tällä kertaa Roni Beck tilanteen luo. Joona Puhakka, mutta häneltä pallo riistetään. Jeffrey Lohmann ja sitten Uniikki. Nyt nousee hienosti. Nyt nousee hienosti. Oi! FC Fightbackin takaa ajoin. Näytti jo siltä, että se alkaa. Mutta loistavan tarjoilun jälkeen pallo tolppaan. Ja sitten, niin kuin usein käy, saman tien vastahyökkäys. Roni Beck lähtee haastamaan, mutta kaksi miestä vastassa on tällä kertaa liikaa. Toinen puoli aika puoli välissä, reilu 10 minuuttia otteluaikaa vielä jäljellä. Siinä ajassa ehtii tehdä vaikka ja mitä. Vähän paitsiolta haiskahtava tilanne. Sen jälkeen Egezulu lähtee omaan nousuunsa. Katsokaapa tätä. Aivan huikea puolen vaihto. Joona Puhakka. Vastassa Kim Herold. Hienosti lähtee siinä kiertoon Villegalle, mutta syöttö ei koskaan hänelle tule. Ja kaukaa lähtee yritys, eikä ole ollenkaan hullumpi. Mutta Lassi Hurskainen oli tuossa tilanteessa hyvin mukana. Tässä vielä tuo edellinen tilanne. Näin lähellä oli FC Fightbackin kavennusmaali. Mutta niinhän se menee. Tolppa sisään, tolppa ulos. Tällä kertaa tolppa ulos. Hyvä maltillinen ratkaisu, mutta harmi kyllä. Tolpan väärälle puolelle. Kentän laidalla komentoa pitänyt Juha Perälä tullut takaisin kentälle, hänen numeronsa 9, Uniikki, Lohmann, Herold laidalla aivan vapaana ja sinne pallo myös pelataan. Keskitys lähtee niin kuin pitääkin suoraan ykkösellä välittömästi, mutta Markku Kosken pusku suuntautuu tällä kertaa ohi maalin. Markku Koski, kolmikertainen olympiakävijä. Torinossa 2006 olympiapronssia lumilautailun halfpipeissa. Ja nuo kumilahjoituksen osoitteen ja ohjeet näette ruudussa. Toivotaan runsaasti lahjoituksia hyvälle asialle. Tosiaankin vuosikymmenten saatossa 42 miljoonaa euroa. Nyt on 1000 taalan paikka Ilari Mettälällä. Lähtee nostamaan. Hurskainen torjuu kertaalleen ja sitten taustalta on paikka ja pallo maalissa. Se oli hienosti rakennettu tilanne. Jokrates näyttää, minkä tason pelimies hän on. Siinä oli sitä Sokratesin ajatusta ja Brassi Sokrateksen taitoa ja näin lukemat jo koko lailla ratkaisevan oloisesti 4-0. Hienosti rakennettu tilanne, Ilari Mettälä siinä tarjoilee ja näin lukemat 4-0. Niin Markku Koskesta jäi tarina hiukan kesken. 3 olympiakisat, olympiapronssia halfpipeissa ja Big Airin maailman mestari 2009. Numero 81 FC Fightbackin riveissä. Koski juuri nyt pallossa lähtee vielä hakemaan keskitystä. Ja eipä mene paljoa taka-alanurkasta ohi tuo tilanne. No
Marse, Heikki Sorsa, Uniikki, ottamassa hetken happea, hiukan huikkaa ja sitten taas voikkaa. Sitä on jäljellä vielä 10 minuuttia. Ja kello 18 tosiaankin Man United-legendat vastaan huuhkajalegendat. Siellä on erityisesti Suomi Team Finlandissa tosi kova nippu. Hienon fudisuran ja maajoukkueuran tehneitä pelaajia. Siellä on Aki Riihilahtea, Teemu Tainiota ja niin edelleen. Ville Gallea vähän puhalluttaa. Ja tapahtumajärjestäjä on siis Jere Virtanen, armoitettu Manchester United-fani, Helsinki Red Room, joka on tuollainen yksityismuseo, pyhättö, 33 000 Manchester United-aiheista esinettä siellä. Ja Mikko Vuorela näyttää rangaistuspotkua. Kim Herold on sen näköinen, että mitä minä tein. Vai meneekö VAR tarkastukseen? Ei kyllä, Mikko Vuorela on järkähtämätön. Ei tässä nyt mitään VAR:ia kentällä tarvita. Rangaistuspotku, kun Kim Herold siinä rikkoi Tuomas Mönkköstä. Ja kuka sitten saa kunnian ampua? Ja itse manageri. Otetaan sitten ampumaan tätä Olli Litmanen. Kasetti kuin Gattusolla, hän totesi tuossa omassa pelaajaprofiilissaan. Katsotaan, kestääkö kasetti vai kuinka tässä käy. Veto komea. Lopputulos kuitenkin ei toivottu. Max Blumfeldt, Bohemi, oli siinä pääsemässä palloon. Rajaheitto Aston Villalle. Juu, Olli Litmanen kymppipaita, kuinka ollakaan Litmanen joukkuemanageri, tubettaja hänkin, 400 000 seuraajaa, koko lailla merkittävä määrä. Taka-alueelle, wow, Roope Rannisto oli tarjolla meille iltapäivän komeimman suorituksen, sen jälkeen otteet aavistuksen kovenevat. Mutta hymyssä suin. Koukuskanavan tubettaja sieltä ylös nousee heilläkin yhdessä Joona Puhakan kanssa tuolla kanavalla lähes 300 000 tilaajaa. Roope Rannisto, Joona Puhakka. Siinä Lassi Hurskainen aavisti aivan väärään suuntaan, mutta tätä kelpaa kyllä katsella. Olisi ollut muuten iltapäivän komein osuma, jos olisi maalikehikon sisään osunut, vaan ei osunut. Ja näin. Jere Jussila tulee määrätietoisesti tuohon palloon, vangitsee sen. Vieläkö ehtii tuohon Emil Kiiskinen ottelun toisen maalin, anteeksi kolmannen maalin tekijä. Roni Bekillä riittää vielä virtaa, sitten tuommoinen kaveripallo päädystä ulos kuitenkin. Ja näin saa FC Fightback vielä mahdollisuuden kulmapotkun muodossa. Uniikki ja Juha Perälä sitä juonimaan. Juha siis Suomi Popin aamulypsystä tutuksi tullut radiojuontaja. Ja hyvin tarjoilee sinne maalin eteen. Se pallo jää pomppimaan, pallo osuu käteen ja näin. Mikko Vuorela tuomitsee tässä ja näyttää, että mennään VARilta katselemaan. Kyllä. Kyllä.
voi puotteluissahan tuo videotarkistus on käytössä ja saan juuri korviini tiedon tuolta meidän ohjaamon puolelta, että se oli käsivirhe. Ja sitten Pekka Hyysalo ampumaan tätä rangaistuspotkua, kuinkas muuten, tosiaankin 17 vuorokautta koomassa, paha aivovamma, mutta niin vain. Peksi on noussut tuolta takaisin. Ai! Lähellä, niin lähellä, mutta kuitenkin niukasti. Jaha, ilmeisesti siellä maalivahti teki sellaisia temppuja, mitä ei sovi tehdä. Mikko Vuorella on totta kai ajan tasalla uusi mahdollisuus. Pekka Hyysalo. Ohohohoi! Siitä syntyy ottelu kavennusmaali. Pekka Hyysalo siellä kokoamansa joukkueen pelaajiston keskellä. Erinomainen huipennus tähän hyvän tekeväisyysotteluun. Pekka Hyysalo tekee ottelun kavennusmaalin FC Fightbackille. Ja näin. Jere Jussila on torjunut tässä ottelussa erinomaisesti, mutta tälle rangaistuspotkulle hän ei yksinkertaisesti voi mitään. Näin. Sieltä se lipsahtaa längistä sisään maalintekijänä Peksi Hyysalo. Vielä tovi jäljellä. Aston Villa on vielä pääsemässä tuohon tilanteeseen, mutta Kalle Lindroth selvittää tuon erinomaisesti. Bohemi lähtee hakemaan omaa ratkaisuaan. Ja kieltämättä, kuinka ollakaan, suuren maailman tyyniin kädet levällään, en tehnyt käytännössä mitään. Uniikki lähtee rakentamaan tätä tilannetta. Syöttö Kim Herolille jää kuitenkin aavistuksen verran taakse. Tuomas Mönkkönen. Maalintekijä Emil Kiiskinen, Ege Zulu, joka on esiintynyt kyllä edukseen tässä ottelussa. Ja vaikka tuoreen biisin nimi on Melankolia, niin tämä suoritus on ollut kyllä kaukana siitä. Mettälä ampuu. Sinne klubin fanikatsomoon asti osapuilleen. Näin alkaa olla tämä ottelu pikkuhiljaa taputeltu. Viihdyttävä jalkapallotapahtuma. Tuotto lasten klinikoiden kummeille. Kiitos kaikille osallistujille täältä selostamon puolelta, tukijoille ja totta kai myös ISTVlle, joka tämän tapahtuman kaikelle kansalle tarjoilee. Ja tosiaankin kello 18 eteenpäin. Sitten vielä maali auki. Erinomaisesti. Jeffrey Looma pystyy vielä pelaamaan pallon siinä taaksepäin, mutta viimeistely aavistuksen ontui. Näin soi pilli viimeisen kerran tämän ottelun merkeissä. Aston Villa on tänään aavistuksen parempi maalein 4-1, mutta tuskin se Uniikkia ja kumppaneita hirveästi harmittaa, koska tärkeintä oli se, että oltiin hyvällä asialla, saatiin toivottavasti kerättyä mukava potti lasten klinikoiden kummeille. Ja täytyy sanoa, että aika monta jalkapalloottelua selostajaurani aikana sanoittaneena. Tämä oli todella miellyttävä, mukava
tempaus. Hienoa, että sain olla mukana. Yksi pieni anekdootti muuten vielä näistä pelaajista. Aston Villan Johannes Väisänen sai tiedon juuri tuossa ottelun alla, että hänen pomputteluennätyksensä, eli vähän niin kuin freestyle-futista, pomputteluennätys yli 10 000 pomppua ilman, että pallo maahan putoaa. Aikaa meni kuulemma 1,5 tuntia. Melkoinen saavutus. No niin, meillä on täällä Fightback-joukkueesta ikoninen Pekka Hyysalo paikalla. Hei, ottelun jälkeen vähän mietteitä. 4-1 tuli nyt takkiin, mutta olihan toi nyt ihan loistava kamppailu ja mieletön areena. Oli vähän tiukka meille, mutta selvästi pojat anto vähän armoa, kun Aston Villa kuitenkin oli treenannut kesällä. Me tultiin ihan kylmiltään tänne, niin ei viittinyt pelata tosissaan. Meinaatko, että annettiin vähän armoa vai? Todellakin. Kyllähän me oltais noin nyljetty, mutta ei me olla niin julmia. Mä oon kuullut, että Aston Villa oli kuulemma 5 kertaa viikossa treenannut kesällä. Ja oliks tää nyt ensimmäinen kerta, kun teidän joukkue tuli näin yhteen? Oli, mutta pakko sanoa, että hieno vastuksen Aston Villa antoi. Mikä jäi nyt fiilis sitten? Täällä on Bolt Arena, ihan mielettömän iso areena. Täällä oli upea yleisö teitä kannustamassa. Meinaatteko jatkaa nyt tämän Fightback-joukkueen kanssa vielä jotain harjoituksia tai onko luvassa jotain tulevaisuudessa ehkä tällaisia samantyylisiä pelejä? Mä epäilen, että jos tää Manun peli järjestetään myös ensi vuonna tänne, niin Team Fightback tekee totta kai comebackin, mut ei me treenata. Tää on vaan tämmönen special occasion. Eli once in a lifetime kokemuksia, nämä on kaikille varmasti teidän pelaajille ja mä uskon, että täällä oli siis ihan mieletön tunnelma yleisössä ja varmasti kaikki nautti, ei mitään muuta kuin hei tsemppiä kaikkeen jatkossa ja sulla on upeita juttuja tulossa ja muitakin projekteja kuin vaan tämä jalkapallo, niin ei muuta kuin kiitos Pekka Hyysalo tästä illasta. Joo, tämä jalkapallo oli tosiaan aika yllätys mulle itsellenikin, mutta ne muut projektit, niin ne kyllä on jotain, mihin mä panostan ja kovaa. Mahtavaa. Susta tullaan varmasti kuulemaan koko Suomen kansa vielä paljon ja jatkossa. Ehdottomasti. Kiitos, Pekka. Kiitos.